en tiedä, mutta oli muuten tuskien taival pilikli. Huhhuh, on se tämä alakukausi kyllä rämpimistä. Aato jää jummi, sain poikkea hiasen ja hiasen ei yllisä kovin helposti jää, mutta melkein jää ja dokilla ajoin sitten tuon tienpätkän tähän jäälle ja heti kun tuli jäällä, niin huomasin, että vettä aika paljon. Tässä on tämmönen laikkukohta ja ruvetaan tuommoista aluetta pilikkimään supista selvä. Tässä rannassa on, tässä on tuosta aika matalalle, tuossa vähän syvempi monttu tuossa. Tänne etäs kun mennään, niin on sitten oikeasti syvä. Mutta en myö lähetä niin syvään nyt horttelemaan, tosi huono jää. Tässä on niinku kohva joku 2-3 senttiä välillä kestää, välillä ei. Ja sitten sillä on joku 5-7 senttiä tällä sieltä sillä alla, että aika huono. Mutta nyt on hyvä, tässä on tosi vähän lunta ja aika kylmäkin on 17 astetta pakkasta, että ihan napakka pilkkikeli. Kaikki voitte ihan litimärkänä hiestä tietysti ja perinteisesti, mutta ruvetaan nyt kohtelemaan tuota 2D-pilikintää ruvetta ja pikkuhiljaa tuossa tällä alueella pyörittää ja lähteä millikään harttoilemaan. Ja katsotte, jos olet muutama ahva ja otetaan tuosta niin vanha kunnon keltamahan, eli 5-senttinen hybridi ja ruvetaan vaan kattoo. Näkyykö sillä kaloja? Joo, 3,6 metriä näkyy tässä lävun vettä ja ongelmat on jäässä tietysti. Kaikki on jäässä. Yllä läpi tämän pilikkiä tälle välivyön yläpuolelle. Teillä on erittäin äkäisiä ahvenia, jos voi sattua sille tuulelle. Tässä on mukava, tässä on vähän tämmöistä laikkua. Niin ihan hyvällä alueella tämmöistä vähälumista aluetta, niin tästä voi räpsiä ihan hyviä ahvenia. Mutta nyt pitää vähän aikaa Markuksen hengähtää. On nimittäin niin märkänä hiestä kaikki vaatteet, että odotellaan vähän, jos kuivas nuo aluskerrastot tuossa. Niin pystyy sitten vähän ruveta operoimaan. Ahkihan on ihan jäässä, jos eli kun mihinkään niin tuosta. Enkä minä tarvitse tuota ahkia mihinkään, kun se on vaan sen takia mukana. Mulla on tuo kartta tuossa. Kartta piirretty venneellä tieltä, niin ruvetaan tästä vähän kokeilemaan. Peli auki. Sieltä tuli. Irtos tuolta pohjasta jo aikaisemmin, mutta se tuli vähän vauhdilla tuolta TP-ssä, se räsähti. Paljonko tuolla se? Kahden puolen saa. Hyvä aho minulle. Sieltä se tuli äkäisiä ahveni. Tuli ihan yllättävän äkäisesti. Mikä nyt? Mikä tullut? Onko haki? Onko jättiläs aho? Kuha? En tiedä, ei ota kiinni. Hui kahet. Kähdön olla. Iso oli ainakin. Huhhuh. Aika vähän se on tosi jäätä. 5 senttiä. Tämmössä märkäkohdassa. Tuossa olisi vielä parempi märkäkohta tuossa etupuolella, mutta en tiedä uskallettu mään. Taltsa rajanolla. Nyt on otettava aho. Jos sua on nyt tämä ottamaan. Hyvä. Hyvä kölli. Just vetäisin pilikkiä, niin kun se oli tulossa, niin ihan nätti. Nätti köllykkä. Just tosiaan vetäisin pilikkiä, niin kun se oli tulossa, niin se vähän jää arpomaan siihen. Piti ansaiskohan taas. Sottaa se aloittaa. Komme aho. Ei tarvis monttua noita anttua. Luisti siimatkin käsissä, niin en tiedä nyt menkää kokoinen, onko niin huonot nuo hanskat. Eihän sitä tiedä, sottaa se vaikka toisen anttua. Se näyttäkin ihan selvästi, että se
kaikossa syötte vähän paremmin kohdalla. Ei se ennen anna. Kannatta uusi rääk. Silloin kun nuo pikkukalat lähtee tuosta niinku karkkuun, niin silloin aina on tullut kalaa. Että nyt se tuossa vähän lähti karkkuun. Kato, on kuvinkki vielä. Minuutin verran tässä ja sitten uusi reikä tuohon aika lähelle johonkin. Jos ne jossain tuossa olisi semmonen sopiva polku. Polku mistä ne menis. Ahvin. Lähkeen pois. Ahvin. Ei varmasti. Minä tiedän vai. Haaki se on. Mölöttää. Varma haaki. Ihan varma haaki. Kävi mölöttämässä. Haakia silloin tällöin näkyy. Pari haakkeen näkyy, niin joku kävi nyt rämppäämässä kiinnikin. Mutta on. Nyt se tullut uudestaan. Sieltähän se sitten tulikin. No, haaki takas. No, haaki takas, niitä on hyvä olla. Ai. Evästaakko on pitämässä, niin pari ahvinta tuli nyt. Eipä siellä murrissa. Säkkyvät ihan älyttömästi, jos liikahtaa senttiäkkä tässä jäällä. Ihan jäät siellä löypiä. Äsken oli isompi. Nos morrille. En kerännyt tähän moitteen. Tuli niin vahvilla tuohon säskäsenttiseen. Säskäsenttiseen keltamahassaan tuosta. Tämmönen vilekkala. En kyllä oikeesti kerännyt tähän moitteen. Sen verran kerkisin nähdä, että nyt tullaan joku. Se löi kyllä välittömästi kiinni. Tässä on vielä mahdollisuus nää. Puoli tuntia tässä rannassa istun niin kauan, kun ruppee palautamaan sitten liikkoon. Pien mahdollisuus on, että vielä muutaman kalan tästä antaa. Tuli äkäisesti ja otti muuten välittömästi kiinni. Nyt tullut. Oppa ahven. Ouva ahven. On se ahven. No voi nykkäästi. Se olikin vähän vähemmän oli siimoa, mitä on luulin. Luulin tuli aika reippaasti jälleen. Ai, kyllä se muuten, vaikka ei isoja aukka, niin tuollaisia muutama sarama ahnia, niin kyllä se voi hyvältä tuntuu. Hyvältä tuntuu. Lapsi saattaa kyllä kiinni ihan. Ihan hyvästi. Minä olen tässä lähtörannassa, kuten näkyy tuo ahkiokki on tuossa ollut. Se on. Minä jätin sen tuohon ja minä kävin tuon lenkin. Ja sieltä lenkiltä niin sain sen yhden isomman ahvenen, sen puolen kilon vähän trossia. Sitten se yhden vähän pienemmän. Ja tästä nyt on antanut 3 ahventa. Enkä ole varmaan. No olisinko minä 15 minuuttia ollut tässä. Mutta tässäkään niin ei ole mitään muuta hyvää tässä paikassa. Mä oon ihan rannassa on. Mut kun tässä on tätä vettä jäällä.
niin tässä on enemmän valloa jää alla. Sitten tästä pyörähtää se ahven sekä pikahtumassa tässä, että mikä se homma tiellä on, tiellä enemmän valloja. Silloin tuolle antaa aina yksi ahve vielä, niin mä oon kyllä tyytyväinen. Ja se mitä huomasin, niin se keltamahainen pitää olla. Minä saan sillä 5 senttiä sillä keltamahaisella. Ja sitten se laittaa se isoma, että se näkyy vielä niin kuin enemmän tässä, niin se keltamahainen hybridi, niin se on kyllä, se on ollut nyt. Ja se on keltamahainen monesti niin kuin lumeen aika on hyvä jiki pilikki hommassa. Ei siinä, ajatellaan, no sieltähän se tullutkin. Ai jää, kun mä olin heilattu mun pilikki. No mä tullut lokata jostain sivulta vaahilla. Kyllä ruppee paleltamaan niin paljon, varmaan lähemmäs 20 astetta pakkasta, että ruppee riittämään. Aurinkokki ruppee laskeutumaan siellä. Ruppee riittämään minulle. Tuommoisesta niepukasta tuosta rannasta minä saan, ja tieltä jostain sain jostain tänne päin sain sen isoimman ahven. Ja tästä paikasta saan nyt isompi, että tämä oranssimahanenhan tämä niin enemmän on. Se on tullut isommalle ja tällä pienemmällä sain tuolta. Millä muulla en tainnut suakka mitään. Niin on, yksi hyvä ja tuommoinen olisi toinen ollut tarjolla ja sitten on muutamia noita vähän pienempiä, mutta hyvää ruokakalaathan siinä on. Mitäs me opittiin tänne? Ei olisi tarvinnut oikeasti lähteä tästä ekasta paikasta varmaan mihinkään, niin olisi saanut kaloja. Näitä kannattaa katsella tämmösiä, missä on tätä märkeä ja tämmöstä, niin näistä sopi kaloja. Varsinkin tämmösen pakkaslumen aikaa, niin. Tämmöstä pöppere lunta kun on, niin märät paikat, ja se pitää muistaa, että pilikki korkealla. Patsi merellä. Mutta järvellä, jos pilikit järvellä, niin pilikki mahdollisimman korkealla. Ja mä rupen pakkailemaan tästä kamoja. Ja tästä on vielä vähän matkaa, ennen kuin pesee aatolle. Doki on tuolla, ja Dokilla ajellut tuolta tietä pitkin tuonne aatolle ja kokkele, että lähtökö Doki kääntiin ja lähtökö edes aato kääntiin, mutta palataan seuraavalla reissulla, opetellaan pilikkimistä lisää. Näihin maisemmin on hyvä lopetella.